No niin, moikka kaikille pitkästä aikaa ja oikein lämpimästi tervetuloa mukaan seuraamaan tätä meidän keskustelua. Eli minä olen Heidi Emilia, holistinen rakkaus- ja seksuaalisuusvalmentaja ja feminiininautinto tilinpitäjä Instagramissa. Ja tässä sitten meillä on ihana mehevä keskustelu tulossa Hanna-Leena Hakolan kanssa, joka on mun ystävä ja kollega. Ja me ollaan Hanna-Leenan kanssa tehty näitä keskusteluita 4 aikaisemmin. Ja ne löytyy tuolta mun YouTube-kanavalta. Ja meillä on aiheena aina nämä samat nautinnossa voimaantumiset ja tunnetasolla voimaantuminen, omavaraisuus aina vähän niin kuin eri kulmasta. Ja tänään meillä on sitten myöskin ihana aihe nimeltään rakkausaddiktiosta nautinnossa voimaantumiseen. Eli puhutaan vähän, että mitä se rakkausaddiktio on ja mitä sille tulisi tehdä ja miten päästä siitä sitten eteenpäin siihen voimaantumiseen. Mutta voitaisiin ihan aluksi, kun meillä on pitkä aika siitä, kun ollaan viimeksi tehty keskustelu kesän lopussa, vaikka tuntuu, että se oli ihan justiinsa tässä, niin kun aika on vierähtänyt, niin lyhyesti vähän jakaa kuulumisia. Mä olen edelleen ollut näiden samojen teemojen äärellä ja pitänyt yksilövalmennuksia ja ryhmävalmennusta tällä hetkellä myöskin käynnissä. Ja edelleen opiskelen myös itse tätä aihetta ja sisäistän sitä niin kuin syvemmälle. Ja ehkä niin kuin just se, mitä haluan tähän heittää heti, että on pinnalla se just, että miten erityisesti nelikymppisenä voi niin kuin tukea itseensä siinä, että kun koko ajan tässä kuitenkin ikää tulee lisää ja miten voi niin kuin, huomioida sen oman kehon ja olla siinä niin kuin herkkänä sen oman kehon kanssa ja omien tarpeiden ja tunteiden kanssa, että mitä olisi tärkeää tehdä etenkin nyt nelikymppisenä. Eli näistä aiheista tullaan sitten vielä jakamaan lisää tarkemmin, mutta sitten on myös tässä viime syksynä tosiaan tämän Feminiininautintokirjan saanut ponnistettua myöskin ulos, ja se on ollut itselle semmoinen iso synnytysprosessi ja kaikki jälkiprosessit, mitä se on sitten tuonut. Eli tämä nautinto tuntuu nyt olevan semmoinen ydinteema, ja ihanaa, kun pääsee sitten tekemään myös yhdessä näitä asioita. Ja tervetuloa Hanna-Leena mukaan ja kerro vähän lyhyesti vielä, kuka sä oot ja mitä sulle kuuluu. Joo, kiitos alustuksesta. Tosiaan mä oon Hanna-Leena. Nykyisin kutsun itseäni rakkaus- ja nautintovalmentajaksi. Vähän lyhensin sitä termiä, mikä aiemmin oli, ja pidän Instagramissa Pure Love Coaching-tiliä. Ja tämä oli tosi hyvä, kun Heidi, sä kysyit tästä aiheesta just, tai oli suunnitteilla, että mistä me keskusteltaisiin seuraavaksi, nyt kun on meillä taas uusi ryhmävalmennus tulossa. Ja sitten kun sä puhuit tästä, että no olisiko rakkausaddiktio semmoinen kulma, mistä lähettäisiin, niin tuli heti semmoinen, että jes, koska tämä on se aihe, minkä äärellä mä oon niin kuin syvästi ollut itse tässä viime aikoina, että osallistuin tänä talvena itse asiassa sellaiselle tosi syväluotaavalle 3,5 kuukauden kurssille, jossa tätä aihetta niin kuin möyhennettiin oikein niin kuin syvästi sekä henkilökohtaisella että kollektiivisella tasolla. Ja tällä kurssilla sitouduttiin, tämä oli naisille suunnattu, ja sitouduttiin 3,5 kuukauden ajaksi tämmöiseen tietoiseen selibaattiin, joka ei tarkoittanut pelkästään niin kuin sitä, että ei harrasta seksiä miesten kanssa, vaan myös, tämä meni tosi syvälle, tätähän voi tehdä eri tasolla, mutta tässä oli ajatuksella myös, että ollaan selibaatissa flirttailusta ja kaiken energian suuntaamisesta miehiin, totta kai ystävyystasolla, mutta että sen seksuaalienergian kierrättäminen miesten kanssa laitetaan se sivuun ja tutkitaan, että mitä se sitten meissä herättää. Ja kyllä se herättää paljon, että oli tosi antoisa kokemus. Ja nyt on kaikki vielä vähän silleen, tämä kurssi päättyi vasta tuossa pari viikkoa sitten, että kaikki on vielä vähän silleen niin kuin
kypsymässä ja tällä lailla, mutta haluan jotain jo siitä jakaa tässä ja tämä keskustelu tuntuu jotenkin tosi oikea-aikaiselta, niin innolla tässä nyt mukana taas näiden aiheiden äärellä. Yes, ihana kuulla ja kiitos kun jaat ja tuo on tosi tärkeä teema tuoda esiin, että tuollaista on niin kuin olemassa ja se on niin kuin tavallaan osa tätä omaakin matkaa ja omaa työtä, mitä tuon esille sen, että tosiaan omistetaan se rakkaus ja nautinto ja se on tullut myös syvästi sen oman matkan kautta se niin kuin syvä kipu siitä, että kun sitä rakkautta on niin paljon niin kuin projisoinut ulospäin. Ja sitten mikä voima siitä tulee, kun sen alkaakin olemaan itsessään täynnä. Mutta me lähdetään nyt sukeltamaan tähän aiheeseen ja uskon, että tämä tosiaan koskettaa todella monia naisia ja miehiäkin. Ei ole mikään niin kuin sukupuoleen sidottu asia, koska tämä kulttuuri, mihin me ollaan ihan vain synnytty, niin on sitten saanut meidät tämmöiseen niin kuin tietynlaiseen niin kuin illuusioon ja harhaan, että mitä se rakkaus on ja romanttinen rakkaus. Ja sitten me ollaan nyt purkamassa niitä tietynlaisia vääristyneitä ohjelmointeja myös sen suhteen. Mutta joo, haluaisitko sä lähteä pohjustamaan tätä aihetta vai miltä tuntuu? Että mitä se on se rakkausaddiktio? Niin kun lähdetään vähän sitä määrittelemään. Niin, rakkausaddiktio on niin kuin energeettisellä tasolla, jos mä lähden siitä, niin se on niin kuin riippuvuus siitä tietystä rakkauden energiasta, mutta sillä tavalla, että se tulee jostain itsen ulkopuolelta. Ja naisilla niin just siitä seksuaalis-romanttisesta suhteesta mieheen, mutta se ei pelkästään ole sitä, että se on sitä, että koko ajan esimerkiksi niin kuin on jossain suhteessa tai on sarjamonogamia tai ei pysty olemaan yksin, mutta se voi näyttäytyä myös niin kuin sinkkuna, eli vaikka sinänsä niin kuin ajattelisi, että no tässä mä oon yksin ja tässä mä oon vaikka selipaatissakin ja muuta, mutta silti saattaa olla niin kuin monia hienovaraisia tasoja, millä kierrättää sitä energiaa suhteessa miehiin, eli koko ajan niin kuin etsii kumppania, koko ajan joku ihastus meneillään, koko ajan kuvittelee, niin kuin, että miettii, niin kuin, että on mielessä sellaisia, että mistä sitä niin kuin saa tai puhuu siitä ja näin. Ja siis tässähän ei ole mitään niin kuin pahaa, että se on tosi luonnollista haluta niin kuin kumppania ja se on tosi luonnollista haluta jakaa sitä seksuaalienergiaa toisen kanssa ja siinä ei ole mitään väärää ja niin kuin mekin halutaan sitä, että tässä ei ole kyse siitä, että tässä olisi jotain niin kuin häpeällistä tai väärää, mutta se missä se menee hankalaksi on se, että jos tämä on niinku tiedostamatonta, niin kuin monella on ja niin kuin itselläkin aiemmin on ollut, niin se on tosi tuskallista, koska koko ajan on semmoinen, että mä tarvin sitä jostain itseni ulkopuolelta ja mistä mä saan mun seuraavan annoksen sitä, niin kuin, että siinä tulee se energia on semmoinen hyvin niin kuin hätäinen ja sellainen, että niin kuin koko ajan on silleen, niin kuin voisit kuvitella, että addikti on, niin koko ajan jotenkin, että mistä sitä saa ja miten mä niin kuin muokkaan itsen. Ja silloin ajautuu siihen niin kuin miellyttämiseen ja itse muokkaamiseen ja omien tarpeiden ohittamiseen, jotta vain saisi sitä energiaa jostain. Ja se on tosi niin kuin epävoimaantunut paikka ja se aiheuttaa tosi paljon kipua, koska silloin me myös helposti tyydytään sellaisiin niin kuin leivänmurusiin, että kunhan vaan joltain saa vähän jotain. Sen sijaan, että käyttäisi sen energian ja ajan niin kuin oman siihen nautinnon löytämiseen ja oman seksuaalienergian kultivoimiseen ja oman niin kuin rakkauden ja luovuuden ja elämän ylläpitämiseen, niin se huomio on siellä jossain, että mistä sitä nyt saisi. Niin joo, ehkä semmoinen, nyt lähdin jo aika syvälle siinä, mutta joo, haluatko lisätä jotain? Joo, kiitos. Tosi hyvin sitä sanotat ja jotenkin tulee semmoinen niin kuin itsensä myyminen niin kuin halvalla tavallaan ulospäin, jotta saa niin kuin jotain. Saa sitä niin kuin arvostusta ja huomioon, koska itsessä on niin paljon sitä semmoista tyhjyyttä, jota on niin kuin kipeä olla sen kanssa. Ja se on kipeätä, mä tiedän sen.
Jep, ja siinä energiassa oleminen, niin se hyvin peittää niitä just kipeitä tunteita, mitä siellä alla on. Et se on tosi hyvä harhautus, niin kuin kaikki addiktiot on sille, että kun jotain, että sen sijaan, että oikeasti olisi sen sisäisen lapsen tuskan kanssa, että hei, mä oon yksin ja mulla ei ole kumppania tai mulla ei ole sellaista seksielämää kuin mä haluaisin, niin sen sijaan koko ajan jotain menee, että no mistä sitä saisi, menisikö uudestaan deittiäppiin ja onko nyt treffit ja kenen kanssa viestittelee ja olisiko joku menneisyydestä tai niin kuin kaikki sellainen ja jopa niin kuin taas kurkkusakra aktivoitu. Jopa niin kuin tällaiset tosi paljon keskittyminen tämmöisiin kaksoisliekkiin ja sielunkumppaniteorioihin ja asioihin ja sellaisissa fantasiamaailmassa oleminen, niin sekin on yksi sellainen niin kuin pakokeino monesti siitä tuskasta ja osa tätä koko kokonaisuutta, mikä tämä rakkausaddiktio on. Kyllä. Ja se varmasti niin kuin juontaa juurensa siitä turvattomasta kiintymyksestä tai ristiriitaisesta, että on tavallaan se levottomuus sisällä ja sitä koitetaan niin kuin johonkin paeta. Että mikä se addiktion muoto sitten onkaan. Että se voi olla jotain muutakin kuin sitä rakkautta, mutta se rakkaus on niin kuin yksi muoto, minkä se täällä sitten ottaa. Mutta se on tosiaan, miten mä aluksi sanoin, että se mihin me ollaan täällä niin kuin synnytty. Ja siis mun omakin kokemus ja tarina on se, että mä muistan, kun silloin 15-vuotiaana, kun mä aloin jotenkin, alkoi heräämään se semmoinen niin kuin seksuaalienergia ja alkoi tulemaan kiinnostus niin kuin poikiin ja alkoi saamaan niitä ensimmäisiä kokemuksia, niin se oli niin huumaava se tunne, että wow, tällaistako on niin kuin olemassa. Ja siitä niin kuin lähti niin kuin se addiktio niin kuin liikkeelle. Ja mä oon päässyt sitten, kun on tehnyt tätä syvää itsetutkiskelua tässä niin kuin viime vuosina ja eheytymistä ja voimaantumista, niin just näihin niin kuin tuntemuksiin, mistä se addiktio on tavallaan juuri. Totta kai se on vielä siellä meidän perimässä myöskin ja tulee sieltä niin kuin sukulinjoista takaa nämä kaikki sitten tunteet ja tavat. Mutta että se on ollut niinku se niin sellainen niinku addiktoiva asia, joka on sit saanut niinku itseni siihen, että tätä lisää ja on tavallaan ei ole oppinut sitä, että mikä on se semmoinen niinku terve yhteys niinku itseen ja itsensä rakastaminen, vaan on alkanut se semmoinen niinku rakkauden narkkaaminen sieltä niinku ulkopuolelta ja se valtava niinku huomiohakuisuus pojilta ja miehiltä ja itsen määrittely sen mukaan, mitä muut sanoo tai mitä niin kuin saa sieltä niin kuin ulkopuolelta niitä merkkejä. Niin aina kun me ollaan tässä, niin se kasvattaa sitä meidän niin kuin sisäistä tyhjyyttä. Ja siis toisaalta tämä näyttäytyy myös kaikenlaisella niin kuin suorittamisella täällä niin kuin kulttuurissa, että haetaan millä tahansa muulla ulkoisella sitä omaa arvoa. Mutta itsellä se on ollut niin kuin molempia. Et sekä on sit hakenut jollain muilla ulkoisilla asioilla kuin sit sillä niin kuin rakkausaddiktiolla ja kumppaneiden vaihtumisella ja niiden kautta sitä sellaista arvoa. Ja tosiaan mulla oli ainakin itsellä, siis mulla on monta parisuhdetta takana, mun oli vaikea olla yksin nuorena. Se on jo yksi merkki siitä. Toki sitten niin kuin se ei aina tarkoita sitä, mutta ehkä semmoinen käännekohta tuli niin kuin just tuossa, kun oli oma avioero 7 vuotta sitten, ja se osui niin syvälle itseen, ja se näytti niin selvästi semmoisen, että hei, sä olet ulkoistanut tämän rakkauden, niin kuin, että kuinka paljon se kumppani oli, niin kuin, että se hänen niin kuin menettäminen oli niin kipeätä syvältä, ja sen tajuaminen, että hei, mä oon niin kuin ulkoistanut tämän rakkauden hänelle ja tajus sen, että on niin kuin elänyt tällaisessa niin kuin osittain sellaisessa prinsessafantasiassa tosi pitkään, että on ollut vaan se yhteydettömyys sen oman kypsemmän feminiinin ja oman terveen maskuliinin suhteen, ja sitä on niin kuin koittanut niin kuin hakea sieltä niin kuin kumppanista. Et se oli semmoinen niin kuin raju herätys siihen, että haloo, ja sitten tajus sen, että okei, lapsuudessa kaikki prinsessasadut ja kaikki, millä on ruokkinut sitä niin kuin addiktioa, nämä niin kuin prinsessasadut, mutta myös kaikki, mitä mediasta tulee, elokuvat ja just se romanttisen rakkauden illuusio, mitä tämä kaikki
musiikki edustaa ja kaikki mitä meille niin kuin syötetään että jatkuvasti, että se on se juttu, se on se, mikä tuo elämään täyttymyksen. Ja joo, mutta sitten jossain kohtaa tätä matkaa niin kuin itselle tuli se syvä initiaatio, että hei nyt käännä tämä kaikki energia niin kuin itseesi ja opettele oikeasti rakastamaan itseäsi ja niitä osia, mitä et ole vielä oppinut rakastamaan. Niin se oli semmoinen niin kuin syvä kutsu siihen. Ja itsekin sitten olin semmoisessa, niin kuin, kun aluksi sitä ei tietysti halunnut tunnustaa ja myöntää, niin sitten olin semmoisessa, niin kuin, että hei nyt tämä on niin kuin kaksoisliekkimatka ja tämä niin kuin tavallaan menee semmoiseen niin kuin toiseen kuplaan ja illuusioon, millä koittaa niin kuin selittää pois sitä kipua. Mutta se on myös niin kuin jälkikäteen pystyy niin kuin sanomaan, että silläkin on sitten joku tarkoitus, että niin pitkään kun me ei olla valmiita kohtaamaan itsessämme olevia kipeitä tunteita ja niitä vaikeita, niitä mitä meidän on kaikkein vaikein rakastaa, niin me jollain tasolla niin kuin paetaan tänne mieleen etsimään niitä selityksiä, että miksi tämmöinen tapahtuu. Joo. Joo. Nyt Kiitos jotain tosi paljon, kun tästä jaoit. matkasta. Joo, mä voisin tuosta vielä sanoa, että sä toit hyvin tuossa omassa tarinassa esiin just noita syitä, että mitä tälle rakkausaddiktiolle on tai mistä se kumpuaa, että miksi tämä on niin yleistä, niin on just ne kollektiiviset syyt, mitä sä kuvasit siinä, niin kuin, että nämä prinsessafantasiat, että meidät todella niin kuin ohjelmoidaan ja etenkin naiset, niin meidät ohjelmoidaan kaikella just elokuvilla ja kirjoilla ja musiikilla ja kaikella siihen, että se on se prinssin saaminen, se kumppani, sit alkaa elämä, kaikki tähtää siihen. Ja tällä on niin kuin tosi syvät ja tosi inhottavat juuret, koska ihan oikeasti, jos me mennään edes niin kuin 100 vuotta taaksepäin, niin todellisuus oli se, että ei nainen voinut elää ilman miestä, että tarvi miehen elättäjäksi. Naisella ei ollut oikeuksia. Ja ei vielä kaikkialla maailmassa tälläkään hetkellä ole, mutta me ollaan tultu niin kuin tosi nopeasti sellaisesta ajasta, joka oli kuitenkin monta tuhatta vuotta, että jotta nainen olisi selviytynyt, niin hän tarvitsee isän tai aviomiehen, koska ei ollut mahdollisuutta omistaa mitään, ei ollut mahdollisuutta tehdä töitä, naiset oli miehen omaisuutta. Ja se on niin kuin, se on se ruma historia, mikä me niin kuin kollektiivisesti jotenkin monesti halutaan unohtaa, ja siitä on muokkaantunut sitten sellainen, niin kuin, se energia on niin kuin muokkaantunut sellaiseksi, että sit on tullut sellainen niin kuin fantasia, että se onkin oikeasti romanttinen ja ihana juttu, että löytyy se oikea ja löytyy se kumppani ja niin kuin näin, mutta siellä on niin kuin syvät juuret, jota ei ole oikeastaan niin kuin vielä purettu, ja se vaikuttaa meihin niin kuin alitajuisella tasolla. No, tässä voisi mennä vaikka kuinka syvälle, mutta niin kuin, että se on hyvä pitää mielessä, että me eletään sellaista uutta aikaa, jota ei ole ollut, että on tosi lyhyt ajanjakso, missä me saadaan niin kuin vapaasti itse asiassa niin kuin valita meidän kumppania. Naisilla on mahdollisuus myös pärjätä yksin. Me voidaan voimaantua itsessämme ja valita kumppani sitä kautta, eikä että meidän täytyy valita se selviytyäksemme tässä niin kuin todellisuudessa. Mutta ne alitajuiset kaavat siellä, että meillä vielä on se semmoinen niin kuin ohjelmointi siellä, että ihan sellainen niin kuin selviytymisohjelmointi myös, joka kietoutuu yhteen sit sen niin kuin romanttisen fantasian kanssa. Ja se on niin kuin yksi tekijä, mutta totta kai sit se, mikä voimistaa sitä, on sitten nämä on niin kuin omat emotionaaliset syyt ja kiintymyssuhdetraumat. Eli kun on jäänyt niitä vajeita siellä niin kuin lapsuudessa, koska siellä on sitä sukupolvista taakkaa, niin meillä on niin paljon sitä rakkausvajetta, että me odotetaan sitten aikuisena, että joku ulkopuolelta tulee ja täyttää, koska siellä on tyhjiö, me ei olla tultu nähdyksi ja rakastetuksi ja saatu sitä huomiota, mitä me olisi kaivattu ja kosketusta ja kaikkea. Niin tämä on semmoinen niin kuin syvä soppa, mikä tuolla alitajunnassa on meillä käynnissä, mitä me ei niin kuin tiedosteta.
sitten se saattaa niin kuin meidän mielessä ja kulttuurissa yksinkertaistua tavallaan sellaisen niin kuin yhteen tosi syvään fantasiaan, että kun vaan löytyy se ja kun vaan niin kuin saadaan se kumppani, niin sitten kaikki ratkee. Mutta jos me katsotaan todellisuutta, niin ei kellään ole se, niin kuin että se suhde, mitä jotenkin tai täyttymys tai muu, niin kuin joku semmoinen ikuinen onni, mitä niin kuin yritetään tavoitella, niin sitä ei oikeastaan kellään ole. Edes niillä, jotka on löytänyt sen niin kuin hyvän matchin ja hyvän kumppanin, niin hekin joutuu suhteessaan tekemään töitä. Et se ei ole se, että sä vaan löydät jonkun ja sitten se on niin kuin siinä, vaan sitten alkaa uusi yhteinen matka. Eli mä näkisin sen nykyään niin, että jokaisella on se oma henkilökohtainen kasvu- ja voimaantumisen matka, ja sitten kun siitä sellaisesta toivottavasti voimaantuneesta ja tietoisesta paikasta ehkä tapaa jonkun, niin sitten alkaa yhteinen uusi kasvun matka. Ei niin, että sitten se on happy end ja kaikki on onnellista siitä eteenpäin. Kyllä, joo, hyvin se sanoitat tuota niin kuin tavalla, että siihen vaikuttaa niin kuin moni asia sekoittuu toisiinsa tässä ajassa. Ja se on vaikea niin kuin edes hahmottaa, että mistä se syntyy se niin kuin kaipaus, mikä meidän niin kuin sisällä on, että paljonko siinä on sitä niin kuin selviytymisen tavallaan pelkoa ja turvattomuutta, mitä koitetaan hakea sen kumppanin kautta, ja paljonko siinä on sitä niin kuin emotionaalista puolta. Mutta toi on tosi niin kuin, just toi, mitä mä oon myös itse oppinut, on se, että niin kuin kumppani tavallaan mies tuo sen niin kuin taloudellisen turvan, on niin kuin kasvanut niin kuin sellaisen ajatusmaailmaan. Ja sitten se oma polku on johdattanut siihen, että tavallaan rikkoo sen kaavan, mikä on periytynyt siihen, että nainen pysyy tavallaan voimattomana siinä, että oikeasti niin kuin naisilla on tässä ajassa myös se mahdollisuus siihen niin kuin taloudelliseen voimaantumiseen, ei tarvitse olla enää niin kuin riippuvaisia. Ja mä koen, että se niin kuin tavallaan polku kulkee tässä, niin kuin, jotta me voidaan voimaantua niin kuin naisena, niin meidän tarvii myös se huomioida, että me ei olla tavallaan millään tasolla niin kuin ulkoisista asioista riippuvaisia siitä kumppanista, myöskään siitä seksuaalisuudessa. Ja sitten kun meillä itsellä on se tietty perusta vahvana, niin siitä käsin sit me voidaan kyllä nauttia siitä, mitä niin kuin ulkoapäin me voidaan saada lisää. Mutta jos se lähtee sellaisesta mikä tahansa sellaisesta niin kuin tyhjyydestä, että mulla on tyhjä aukko tässä ja toinen tuo sen niin kuin täyttymyksen, niin se ei välttämättä toimi. Toki on sitten erilaisia suhteita, joissa sitten ollaan enemmän tällaisista niin kuin NS-perinteisimmistä rooleista käsin, että on se selkeä semmoinen niin kuin roolijako, että vaikka mies tuo tietyt asiat siihen ja nainen sitten tietyt, mutta me ei ehkä nyt puhuta niin kuin siitä asiasta. Joo, ja mä näen, että sellaiset suhteet, mihin mennään siitä tosi voimaantumattomasta paikasta, niin ne ongelmat alkaa ennemmin tai myöhemmin. Että itsekin niin kuin ihan täysin tiedostamattomana niin menin mun toisen poikaystävän kanssa, niin kuin, että elämäni toisen henkilön kanssa, kenen kanssa on ollut, niin menin naimisiin 21-vuotiaana, koska oikeasti vaan niin kuin pelotti niin kuin kaikki, mihin mä menen opiskelemaan, mitä mun elämässä tulee, miten tätä aikuiselämää eletään. Ja mä vaan niin kuin takerruin ensimmäiseen ihmiseen, joka niin kuin siinä oli. Ja totta kai siinä oli niin kuin monia puolia ja olin ihastunut ja rakastunut, mutta se ei ollut mikään sellainen niin kuin, tietoisesta paikasta, vaan tehty valinta, vaan enemmänkin just sellainen selviytymismekanismi, että mä tarvin jonkun, kenen kanssa tehdä tätä elämää, koska mä en yhtään tiedä, miten mä tätä niin kuin yksin tekisin. Ja vaikka se suhde kesti 12 vuotta, niin kun halusin sitten erota 7 vuotta sitten, ei kun 8, kuinka paljon tässä nyt on, niin sitten piti opetella kaikki ne taidot, mitä mä olin jättänyt. Mä koen, että se, mitä mä olin jättänyt silloin välistä, että minkä taakseen jättää, sen edestään löytää, että se aikuistuminen ja oman itsen löytäminen ja voimaantuminen ja kaikenlainen niin kuin itsenäisyys, minkä mä olin vaan niin kuin laittanut sivuun, että en pysty ulkoistan tämän, niin kaikki se on nyt ollut sitten tässä edessä. Toki sitten itsellä on ollut niin kuin enemmän kypsyyttä ja keinoja niin kuin käsitellä asioita, ja tämän oli tarkoitus mennä näin.
Mutta mä luulen, että moni nainen voi samaistua siihen, että kun on mennyt suhteeseen just näistä alitajuisista peloista tai riippuvuuksista käsin jossain vaiheessa, ja tässä tullaan ehkä siihen 40, mistä sä aiemmin mainitsit, että jossain vaiheessa se muuttuu sietämättömäksi ennemmin tai myöhemmin, koska se sisältä alkaa nousta se, että tämä ei ole energeettisesti oikein, ja mä en ole mun täydessä potentiaalissa, mä en ole mun voimassa, ja mä yritän muuttaa tuota toista. Siinä on tosi nihkeä energia sellaisessa suhteessa, jossa yrittää saada toiselta täytettä sille omalle sisäiselle tyhjyydelle. Siinä on kontrollointia, siinä on manipulointia, siinä on tappelua, siinä on kaikenlaista epämääräistä tarpeiden täyttymättömyyttä. Niin monilla sitten herää se, että ei tätä enää. Ja tässä ajassa meillä on onneksi se mahdollisuus, että voi lähteä niin kuin voimaantumaan ja etsimään ja omalle polulle. Eikä se aina tietenkään tarkoita, että pitää erota, mutta varmasti niin kuin, jotta voi elää sellaista niin kuin sisäisesti eheää ja tasapainosta ja voimaantunutta elämää, niin pitää jonkinlainen oma matka käydä. Kyllä. Kans koen samoin, että se parisuhde kyllä sitten tulee näyttämään, jos on tämmöisellä niin kuin henkisen kasvun tiellä yhtään, niin sitten näyttää ne kohdat, missä me itse ollaan vielä epäkypsiä tai epävarmoja niin kuin itsessämme ja mikä meidän tulee ounata. Ja joskus se voi tehdä tosiaan, että se onnistuu siinä suhteessa yhdessä kumppanin kanssa tämä matka, mutta joskus se sitten ei onnistu. Niin kuin meillä molemmilla esimerkiksi kävi sen suhteen, että oli se niin kuin lapsi ja se sai toteuttaa sitä niin kuin äitiyttä, mutta sitten se lopulta niin kuin ei niin kuin riittänyt, vaan se tarvii niin kuin räjäyttää se koko paketti, että jotta voi niin kuin löytää itsensä sieltä syvemmältä ja löytää se ihan oma polku, koska se just mitä tämä kulttuuri meille syöttää ja mikä on tämmöinen niin kuin patriarkaatilta tuleva malli on just tämmöinen, niin kuin, että me mennään helposti semmoiseen tosi suppeeseen niin kuin naisen rooliin, vaikka siinä äitiydessä, ja sitten se alkaa meitä niin kuin kutistamaan. Ja sitten kun mä koen, että meitä naisia kutsutaan tässä ajassa niin kuin oikeasti löytämään se oma missio ja ihan oma ainutlaatuinen polku, ja se tulee täältä meidän sisältä, kun me lähdetään kuuntelemaan sitä, eikä mistään ulkoapäin. Eli monesti sitten tulee se ristiriita, että jos me ollaan totuttu elämään se ulkoisen mallin mukaan, ja sitten sisältä alkaa tuleekin toinen ääni, niin se paine alkaa vaan kasvaa just niin suureksi, että meidän on pakko niin kun sitten ehkä tehdä myös muutoksia siinä ulkoisessa elämässä ja rakenteissa. Mutta se on tavallaan sitten se prinsessa, mä puhun vielä tästä prinsessa-arkkityypistä, joka tavallaan on tämmöinen heikko feminiini ja heikko maskuliini, joka tosiaan etsii sitä niin kuin täytettä ja pelastusta niin kuin ulkoapäin. Mutta sitten niin kuin, tämä on siis Sofia Sundarilta, tämmöiseltä niin kuin naisten voimaannuttajalta otettu näitä arkkityyppejä, niin sitten tämmöinen niin kuin helposti sitten sen jälkeen, että missä vaiheessa me kukin niin kuin käydään tätä prinsessavaihetta läpi, ja se toki voi näyttäytyä aina eri elämänvaiheessa sillä jossain muodossa, mutta sitten voi tulla se semmoinen niin kuin ice queen, että tavallaan niin kuin suljetaan ne tunteet, ja tulee semmoinen niin kuin kova kuori sen niin kuin sydämen päälle, ja sitten aletaankin elämään siitä niin kuin maskuliinienergiasta käsin enemmän. Ja tavallaan sillä sitten niin kuin voidaan niin kuin pärjätä tiettyyn pisteeseen. Mutta sitten se, mikä tavallaan on siitä seuraava vaihe, tämä niin kuin wild woman, mitä mekin ollaan tässä niin kuin eletty, että niin kuin avataan se sydän uudelleen ja sitten avataan myös se yhteys siihen meidän niin kuin seksuaalisuuteen ja nautintoon ja lähdetään niin kuin omistamaan sitä ja saadaan se niin kuin syvempi intuitio käyttöön naisena, niin se tavallaan alkaa sitten johdattaa meitä täällä johonkin ihan uuteen niin kuin voimanlaatuun itsessämme. Ja toki siitä sitten jatkuu matka edelleen, että on kuningatar-arkkityyppejä ja muita sitten, ja tavallaan kaikki meissä edelleen on ne aikaisemmatkin. Että meissä jokaisessa on se prinsessa siellä aika ajoin niin kuin näyttäytyy, ja sitten se vaan, että me opitaan näkemään se, olemaan niin kuin tietoinen siitä, hei nyt tämä osa ottaa musta vallan, joka haluaa sitä rakkautta ulkoapäin ja pelastusta ja kaikkea, ja sitten vaan niin kuin, vähän niin kuin sisäistä lasta hoivaa, niin tavallaan niin kuin oppii sitten niin kuin,
olemaan sen osan kanssa ja että se pysyy siellä oikealla paikalla, että se ei kuitenkaan niin kuin ota valtaa. Ja sitten löytää aina vaan uudelleen se tie siihen niin kuin itseensä. Mutta tosiaan se, niin kuin, se, mitä me tässä niin kuin just opitaan, on se, että se rakkaus on meissä itsessä. Ja se tulee niin kuin oppia sen, just sen kivun kohtaamisen kautta, vaan että me kohdataan niin kuin itseämme syvemmin ja uskalletaan radikaalisti niin kuin kuunnella sitä sisäistä totuutta. Et siellä on se meidän niin kuin syvä viisaus. Ja se on usein tosiaan, niin kuin voi olla hyvinkin ristiriidassa ja vastakkainen ääni sen kanssa, mitä ulkoapäin tulee. Mitkä on ne tavat, miten meidän äidit on täällä eläneet, just pelosta käsin olleet siinä suhteessa. Mutta meitä kutsutaan nyt niin kuin luottamaan sellaiseen niin kuin tuntemattomaan. Ja tämähän on hurjan niin kuin pelottava meidän mielelle ja meidän järjelle, tämä feminiinin polku. Se on niin kuin arvaamaton ja se on mysteeri. Ja se sisältää just sitä niin kuin, semmoista niin kuin tyhjyydessä olemista ja sen kanssa vaan niin kuin turvassa ja läsnä olemista. Ja just tästä rakkausaddiktiosta. Se tuodaan sulle niin näkyväksi se kipu siitä, mitä ei ole niin kuin aikaisemmin tiedostanutkaan. Se alkaa niin kuin sattua niin paljon, että sit niin kuin ei ole enää vaihtoehtoa, kun opetella se rakkaus kääntämään niin kuin itseään ja löytämään siihen niin kuin reittejä. Mutta sitten kun sitä lähtee tekemään, niin se alkaa tuntumaan niin hyvältä ja niin oikealta ja niin totuudelliselta, että sulla ei ole enää niin kuin vaihtoehtoa. Ja sitten me tarvitaan tässä tosi paljon niin kuin toisten naisten tukea tällä matkalla, koska just tämä harha, että me eletään siinä yhden kumppanin kanssa, joka tuo meille kaiken täyttymyksen, niin kuin täällä on tämä perinteinen malli, niin se on oikeasti molemmille tosi niin kuin rajoittava. Usein myös niin kuin miehille, että niin kuin tämä koko kulttuuri on tietyllä tavalla niin kuin tukahduttava sen osalta. Mutta me tarvitaan vaan sitä uutta mallia ja tukea näiden askeleiden kulkemiseen tällä matkalla. Kyllä, ja tuohon haluaisin vielä lisätä, oli jo aiemmin mielessä, että se uusi malli, niin se oikeastaan on niin kuin joku ikiaikainen vanha malli, että patriarkaatti on ollut kuitenkin noin 5000 vuotta, ja sitä ennen ihmiset on elellyt täällä maapallolla arviolta 200 000 vuotta, jolloin elettiin enemmän tasa-arvoisessa kumppanuusyhteiskunnassa miehet ja naiset, mutta se on systemaattisesti kadotettu se tieto, että me ei oikeastaan niin kuin no itse olen siihen nyt perehtynyt ja siitä kyllä löytyy kirjoja ja löytyy materiaaleja, mutta niin kuin yleisellä tasolla niin ihmiset ei, niin kuin, että me luullaan, että tämä on mitä on aina ollut tämä tämmöinen patriarkaattinen yhteiskunta, mutta ei, ihmiskunta on suurimman osan ajasta elänyt enemmän tasa-arvoisessa ja just toi, mitä sä Heidi sanoit tuosta niin kuin naisten yhteydestä, että se yksi systemaattinen tapa, millä saatiin tämä että miehet omistaa naiset ja pitää muodostaa tällainen, niin yksi tapa oli se, että erotettiin niin kuin heimot ja naisten yhteys, jolloin tavallaan sen naisen, että ennen tätä niin elettiin tosiaan yhteisössä ja se apu ja tuki ja kaikki niin kuin tuli siltä koko yhteisöltä ja toisilta naisilta. Et ei kukaan ollut riippuvainen siitä lapsen isästä tai yhdestä miehestä, joka jotenkin vaan metsästää sulle riistat ja sä elelet jossain niin kuin luolassa yksin odottamassa, että se mies tulee. Ei se ollut sellaista, vaan yhteisönä kaikki auttoi kaikkia ja lapset hoidettiin yhdessä ja yhdessä tehtiin kaikki. Ja tällaisissa olosuhteissa, mitä on ollut romanttinen rakkaus ja seksuaalisuus, kun siihen ei ole liittynyt sitä selviytymistä, tai sitä rakennetta, että pitää muodostaa tällainen yhden miehen, yhden naisen yksikkö, jonka kanssa tehdään kaikki, niin me ei edes tavallaan pystytä kuvittelemaan. Ja nyt tämä uusi on ehkä jotain, että me aletaan tajuta niin kuin näitä asioita, että tämä ei toimi, tämä malli, mikä meillä on ollut viimeiset 1000 vuodet, ja mitä voisi löytää sieltä niin kuin esihistoriasta ja siitä ajasta, mistä ei enää ole niin paljon tietoa, että mikä on se uusi, jolla on juurensa siellä jossain paljon niin kuin kauemmassa, niin se on kyllä itselle sellainen tosi mehukas kiinnostuksen kohde. Mm-hmm. Ja niin kuin sieltä myös on lähtöisin just tämäkin, mitä me puhutaan tosi paljon, voitaisiin ehkä mennä siihen nautinnon voimaan ja nautinnossa voimaantumiseen, koska mä näen just, että se on se tosi avain, millä tämä prosessi niin kuin
helpottuu niin kuin huomattavasti, tai oikeastaan se nautinto on niin kuin sen mahdollistaja, koska me tarvitaan jotain, joka meidät täyttää ja ravitsee. Et jos me otetaan se addiktio, niin kuin me yritetään päästä irti siitä addiktiosta, niin se on tosi vaikeaa, jos meillä ei ole mitään, millä me ravitaan itseämme. Me voidaan niin kuin tuoda sitä nautintoa ja kehollisuutta, että joo, se tunnetyö on yksi, että ollaan niiden tunteiden kanssa ja kohdataan sitä, mutta myös se kehollisen nautinnon tuominen ja omassa nautinnossa voimaantuminen, niin sen opettelu, ja me ollaan niin kuin eläviä todisteita tästä, että se johtaa siihen paikkaan, että pystyy täyttämään itse itsensä energeettisesti, että pystyy kokemaan nautintoa itse, pystyy olemaan orgastinen itse, pystyy niin kuin ihan jokapäiväisessä elämässä niin kuin luottaa siihen, että se nautinto ja rakkaus on tässä ja nyt ja se on minun kehossa ja minulla on aina pääsy siihen huolimatta siitä, mitä tapahtuu rakkaus- ja seksielämässä suhteessa muihin ihmisiin, miehiin, niin se on niin kuin se avain, mistä me niin kuin, mitä me halutaan tuoda ja mistä me paljon puhutaan molemmat omalla tavallamme toki, mutta että se on niin tärkeä osa, että mä en oikein tiedä, että voiko täysin nainen voimaantua, jos ei mene siihen nautintoon ja seksuaalivoimaan myös. Jep. Se on ihan huikean iso niin kuin asia ja osa täällä, jotka niin kuin projisoi sitä seksuaalienergiaa niin kuin toiseen, että tavallaan se aina liittyy johonkin toiseen ihmiseen. Tämä on ihan niin kuin molemmilla sukupuolilla käytössä tämä sama mekaniikka. Ja itselläkin se oli niin kuin ihan valtava se niin kuin oivallus, minkä mä sain sen myötä, kun aloin tekemään itsenautintoharjoituksia ja sitten lopulta niin kuin tuli se, mulle oikein tuotiin se niin elävästi se kokemus siitä, niin kuin näytettiin se, että okei, tuotiin semmoinen ihminen, joka herättää sen seksuaalienergian, mutta sitten niin kuin, hän ei antanutkaan mulle sitä, mitä mä olisin halunnut, ja sitten seuraavana päivänä oma kundaliini-energia nousi ja pääsi tavallaan siihen, että hei, okei, tämä on mussa kaikki, ja mä oon vaan tottunut kääntämään sen niin kuin aina johonkin ulospäin. Ja siitä kohdasta niin kuin mä sitouduin siihen, että hei, tämä on niin kuin jotain todella niin kuin syvää minussa olevaa ja se on pyhää ja mun tarvii niin kuin kunnioittaa ja arvostaa tätä energiaa. Ja jotenkin niin kuin siitä lähti se, että hei, aina vaan uudelleen kääntää se niin kuin sisäänpäin se energia ja olla siihen yhteydessä. Ja tajusin sen, että se on aina tie siihen, että jos lähtee ne tunneprosessit ja kivut liian niin kuin paljon tavallaan kaappaa sua, ja sä lähdet niin kuin vellomaan niissä. Ja usein se merkki on siitä, että sä alat elämään täällä päässä tosi paljon. Ja on semmoista epämääräistä oloa, on just semmoista ahdistusta, levottomuutta ja pakenemista ja erilaisia addiktiivisia tapoja. Niin se nautinto on niin kuin se keino tavallaan rikkoa ne kaavat ja päästä semmoiseen niin kuin eheyden ja kokonaisuuden tilaan, joka tuo sulle sen, niin kuin, että sun ei tarvikaan paeta mitään. Niin se niin kuin nautinnon omistaminen ja nautintoharjoitus on siihen ihan valtava. Se mikä korjaa sitä syytä ja eheyttää sitä sun hermostoa. Et se on se, mikä vahvistaa sitä sun niin kuin turvallista yhteyttä itseesi. Koska kun sä nautit itsessäsi, niin sä et silloin usein ole semmoisessa pelko- ja stressitilassa. Tai sitä me lähdetään ainakin opettelemaan. Totta kai siinä aluksi voi tulla niitä kaikenlaisia tunteita, ja se voi olla vaikeaa, ja sä voit olla tosi niin kuin levoton, mutta sitten kun sitä lähtee tekemään, niin meidän keho alkaakin tottumaan siihen. Ja se on ihan uskomaton voima, mikä siitä tulee. Kyllä. Se elävöittävä voima. Ehdottomasti. Ja just niin kuin mitä se tekee meille niin kuin just hormonaalisella ja kaikilla tasoilla, että siis sieltähän niin kuin, kun me saadaan nautintoa meidän kehoon, niin sehän erittää kaikenlaisia tosi voimakkaita hormoneja, oksitosiinia ja muuta. Ja niin kuin nämä hormonit, nämä on niin kuin isoja juttuja, että ne vaikuttaa meihin tosi paljon. Että monesti jos on tämmöistä niin kuin enemmän niin sanottua patriarkaalista henkisyyttä, jossa niin kuin ollaan täällä ylemmissä chakroissa ja leijutaan jossain tiloissa ja muuta, niin
siinä unohdetaan, että kuinka voimakas oikeasti niin kuin tämä meidän niin kuin koko keho on ja kuinka paljon just se, niin kuin ne kaikki hormonit ja muut vaikuttaa meihin ja meidän niin kuin päätöksentekoon ja muuhun. Ja jos meillä ei ole tämmöistä kehollista nautintoharjoitusta, jossa me itse pystytään tuottamaan näitä hormoneja ja niin kuin tulla niin kuin ihan fyysisestikin täyteen siitä energiasta, niin silloin se menee niin helposti siihen, että sitä voimakasta hittiä sitä niin kuin haluaa just narkata itsensä ulkopuolelta jollain tavalla, koska niin kuin kehokin luulee ja niin kuin aivot luulee, että se tulee tuolta, se tulee jostain muualta kuin tästä omasta. Että nämä on tosi Kyllä, voimakkaita voimia. kyllä. Ja just on kuullut siitä, tai sisäistänyt itsekin, että joka kerta kun sä tavallaan ohjelmoit sun kehon tietyllä tavalla siihen niin kuin nautintoon tai vaikka orgasmiin, niin se vahvistuu. Että aina kun sä niin kuin vaikka katsot pornoa tai jotain, tai käytät jotain ulkoista stimulanttia, niin sä vahvistat sitä niin kuin tapaa, että sä tarvit sitä vaan lisää ja lisää aina uudelleenkin. Mutta sitten kun sä opetteletkin menemään siihen nautintoon just siitä omasta kehosta käsin ja siitä rauhasta käsin, niin sekin lähtee sitten vahvistumaan. Mutta se vaatii tosiaan sitä sitoutumista asialle ja aikaa. Ja sitten just toi, mitä sä puhuit, niin just se maadoitus, että tavallaan saadaan se energia niin kun, hyvällä tavalla niin kun laskeutumaan, että me ollaan läsnä myös siellä meidän niin kun lantion alueella silleen niin kun tasapainoisesti, että ei olla vaan täällä jossain niin kun ylätsakroissa niin sanotusti. Niin siitä tulee tavallaan se, että me monesti haetaan sitä myös maadotusta niin kuin sen kumppanin kautta, että kumppanin kautta voi jotenkin niin kuin rauhoittua ja just tuntea olonsa niin kuin kokonaiseksi, mutta kun se kokonaisuus on siinä, että meillä on se kehoyhteys meidän kokonaiseen kehoon, niin siitä tulee se. Ja sitten haluan sanoa tosiaan sen, että sitten tästä paikasta se on ihan eri mennä yhteyteen kun siitä, että sulla on niin paljon sitä tyhjyyttä siellä sisällä ja sitä levottomuutta, joka huutaa sitä, että hei, mikä voi mut täyttää ja korjata ja pelastaa. Et siitä käsin sitten se on paljon semmoista niin kuin tasapainoisempaa ja se on meillä tietyllä tavalla hermostolle voi olla myös uutta. Se voi jopa tuntua vähän semmoiselta, niin kuin, että tämä ei tunnu missään. Niin kuin mä puhun aina siitä, että ennen kuin se uuden tason nautinto ja orgastisuus herää, niin siinä voi olla se vaihe, että se on tosi neutraalia ja semmoista, niin kuin, että se ei ole semmoista nopeata ja intensiivistä, niin kuin se rakastuminenkin. Että kaikki tavallaan ne koodit muuttuu siellä syvemmällä siihen, että sä alat olenkin turvassa itsessäsi ja rauhassa ja sitä kautta sitä niin kuin sekä rakkautta, romanttisia tunteita ja myös sitä seksuaalienergiaa, jotka on tosi vahvasti liittyy toisiinsa, niin niitä voi ihan rauhassa niin kuin tutkia. Ne ei kaappaa sua, ne ei valtaa sua, vaan sä olet niin kuin tietoinen niistä ja sä pystyt havainnoimaan niitä. Sun ei tarvitse toimia niiden pohjalta, mutta sä oot silloin niin kuin paljon niin kuin tietoisemmassa paikassa menemään yhteyteen niin muiden kanssa kuin sitten niin kuin itsesi kanssa aktivoimaan vaikka nautintoa. Kyllä, ja sittenhän elimistö niin kuin, ja keho jotenkin niin kuin herkistyy, että ainakin itsellä niin kuin on se, että niin kuin tosi hienovaraisista energioista voi jo saada nautintoa, ja tosi niin kuin nopeasti omasta kosketuksesta pääsee niin kuin tosi semmoisiin niin kuin merkittäviin niin kuin nautinnon tiloihin, että ei tarvitse sellaista, eikä haluakaan enää sellaista niin kuin liian intensiivistä, koska silloin tulee se semmoinen niin kuin sulkeutuminen ja muu. Ja se myös tietenkin vaikuttaa sitten siihen, miten niin kuin suhtautuu miehiin ja näin, että enää semmoinen niin kuin mikään karkea ja sellainen jotenkin, niin se ei niin kuin enää käy, että ne kriteerit myös nousee, että kun ei tyydykään enää niihin leivänmurusiin ja siihen, että saa jotain, vaan että kun tuntee sen oman kehon ja oman nautinnon ja pystyy olemaan itselleen niin hyvä rakastaja, niin silloin niin kuin kriteerit sille, että mitä ulkoapäin päästää omaan kenttään, omalle iholle, niin se muuttuu kanssa aika radikaalisti matkan varrella. Kyllä, ja siinä tullaan siihen, että siinä sitten opetellaan myös olemaan yksin ja kestämään sitä, että okei, nyt ei tapahdukaan mitään. Ja siinä myös nousee sitten ne kaavat hakea sitä rakkautta ulkoapäin, tai just niin kuin, no mä en puhu just sitä, että ei saisi deittailla tai muuta, totta kai voi, mutta olla vaan niin kuin tietoinen ja hereillä ja priorisoida se yhteys itseen ensisijassa.
Ja tässä vaiheessa just koen, että tarvitaan sitä niin kuin naisten tukea toisilta. Ja mä oon niin lukemattomia kertoja niin kuin todennut sen, että kun naisten kanssa vaikka pääsee niin kuin jakamaan ja kokoontumaan, niin sitten niin kuin kaikki on silleen, että no, tätä mä oikeastaan kaipasin just, että kun helposti me projisoidaan se yhteyden kaipuu aina siihen, että no olispa se kumppani, mitä mä nyt teen, että pääsis lähemmäs sitä, ja sitten se onkin todellisuudessa vaan se yhteys, mitä me kaivataan, ja se on niin kuin, sit kuitenkin niin kuin saatavilla. Ja just toi, kun sä puhuit siitä niin kuin matriarkaalisesta ajasta ja siitä, että on oltu heimoissa ja yhteisöissä, niin kyllä mä koen, että meillä on tosi vahva kutsu niin kuin luoda sitä ja tulla lähemmäs toisiamme ja avata itseämme, niin kun ollaan totuttu avautumaan ehkä siinä parisuhteessa vaan, niin nyt meitä kutsutaan avautumaan niin kun just sille niin kun yhteisölle ja heimolle laajemmin, mitä se kenellekin niin kun tarkoittaa. Ja sitten luoda niitä rakenteita siihen. Toki se ei tapahdu nopeasti, koska tämä on niin pitkään kuitenkin ollut tämä vanha tapa elää, mutta kuitenkin se on tärkeää, että on sillä matkalla ja kulkee sitä matkaa, koska se kipu elää siinä vanhassa on myös sitten niin kuin sitä kovempi, jos yrittää elää tavallaan sen vanhan mukaan, niin se voi sitten tuntua vaan niin kipeältä, että ei pystykään. Kyllä. Joo, tällaisia aiheita. Joo, tuntuu, että nyt alkaa semmoinen draamankaari, että nyt voitaisiin alkaa lopetella. Jep. Mä halusin sen sanoa, että meillä tosiaan on niitä aiempia keskusteluja, että just nyt jos heräsi mielenkiinto tai et ole aiemmin katsonut esimerkiksi, että no mistä nautintoharjoituksesta me puhutaan, että mitä tämä niinku käytännössä on, niin siitä me ollaan tehty yksi keskustelu, ja sitten meillä oli tästä emotionaalisesta omavaraisuudesta ja tunnetyöskentelystä yhdistettynä nautintoon. Niin niistäkin on keskusteluja, ja oliko sitten 5 avainta feminiiniin nautintoon, taisi olla edellinen, että kannattaa tosiaan katsoa, mennään syvemmälle siinä ihan pelkässä nautinnossa sitten, että jos heräsi mielenkiinto, niin siellä niitä on. Jep. Ja tosiaan, jos sulla herää se kutsu nyt tässä kohtaa, kun sä meitä kuuntelet, että haluaisit syventää tätä työtä itsesi kanssa, sä haluat niin kuin tulla omavaraiseksi ja omistaa sen nautinnon ja voimaantua siinä, sekä siinä nautinnossa että rakkaudessa, niin meillä on tosiaan nyt alkamassa sitten jo 3. nautinnollinen nainen-ryhmä Hanna-Leenan kanssa. Huhtikuussa alkaa 7 viikon valmennus, ja meillä on siis ollut tosi ihania nämä aikaisemmat, ja se on just se niin kuin juttu, että me sitoudutaan tietyksi aikaa tämän työn äärelle, ja sitten siinä on se ryhmä mukana, niin se on ihan huikea se kompo, ja ihan mahtavia kokemuksia tullut niin kuin osallistujilta siitä, että varsinkin jos sun elämässä ei ole vaikka niitä naisia, joiden kanssa jakaa, ja sä kaipaisit sitä, tai sitten tukea nautinnon kanssa, ja tehdään yhdessä nautinnon harjoituksia niin kuin onlinein kautta ja muuta, niin se on kyllä ihan just sitä, jos nämä teemat kutsuu sua. Kyllä, ja se on niin kuin tosi merkityksellistä ollut pitää näitä nautinnollinen nainen ryhmävalmennuksia itsellekin, koska tuntuu, että ollaan niin kuin ytimessä sen kanssa, mitä niin kuin halutaan tuoda tähän maailmaan, ja sitä voimaantumista naisten kesken. Ja meillähän on monia, jotka on ollut niin kuin useammalla kierroksella, että tulee niin kuin uudestaan. Ja sitten samoin itse, kun on ollut niin kuin valmennuksissa, niin huomaa, että aina jos on sellainen, niin kuin, kun molemmat meistä varmaan niin kuin itse koko ajan jatketaan näiden aiheiden tutkimusta, että silloin kun on osana jotain ryhmää ja jossain sellaisessa niin kuin tiiviissä containerissa, niin se antaa niin paljon, että siitä saa niin kuin monella tasolla, sitä niin kuin palautuu siihen niin kuin muistamaan asioita ja oppii itsestä lisää, ja se nautinto laajenee, ja se on niin arvokasta, että jos mä niin kuin mietin, mihin mun rahat on mennyt esimerkiksi viime vuosina, niin kaikkiin näihin niin kuin kursseihin ja yhteisöihin, missä mä oon niin kuin saanut sitä tukea omalle matkalle ja sitä jakamista, että mä en olisi todellakaan tässä pisteessä, jos mä olisin vain yksin lukenut jotain kirjoja tai tehnyt jotain satunnaisia ilmaisharjoituksia, mitä mä löydän jostain, että jos vaan on niin kuin taloudellisesti mahdollista, niin kehotan kyllä niin kuin tällaisiin juttuihin laittamaan sitä rahaa, koska ne niin kuin on sellaisia, mitkä kantaa
niin kuin vuosia eteenpäin ja ne oikeasti niin kuin tuo elämään lisäarvoa ja tuo sitä omaa voimaantumista niin kuin niissä teemoissa, jotka on kaikkein tärkeimpiä, että mieluummin sitten vaikka ostaa vähemmän vaatteita tai jotain muuta, mutta panostaa siihen omaan nautintoon, niin itse koen kyllä, että se on se, mikä avaa ja tekee elämästä oikeasti elämisen arvosta. Todellakin. Ja just se naisen semmoinen oman arvon tunto, että kun se vahvistuu tässä näin, niin se on niin kuin rahallisesti niin kuin mittaamatonta se arvo. Että kun sä vaan alat olemaan niin arvokas, kuinka se heijastuu niin kuin kaikkeen sun elämässä. Että ei enää niin kuin tyydytä vähempään, mutta kuitenkin sillä tavalla, että on se semmoinen niin kuin, naisessa on se rakkaus ja sydän auki kuitenkin sille elämälle, että mitä se sitten haluaakin niin kuin näyttäytyä ja tulla näkyväksi siinä. Joo, ja sen vielä halusin sanoa, että tosiaan tämä meidän nautinnollinen nainen ryhmävalmennus niin on ihan kaikenikäisille naisille ja ihan statuksesta riippumatta, että meillä on ollut hyvin eri-ikäisiä parikymppisestä 60-vuotiaaseen suunnilleen ja on naisia, jotka on pitkissä parisuhteissa, sinkkuja, monenlaisissa eri elämäntilanteissa, eli ei ole mitään kriteereitä, vaikka nyt tässä puhuttiin näistä teemoista, mutta jokainen katsoo sit siitä niin kuin omasta kulmastaan niitä teemoja, mitä meillä siellä on. Meillä on oman kehon rakastamista, äitisuhteen käsittelyä. Mennään niin kuin syvemmälle niihin teemoihin, että mitkä kaikki aiheet tai mitkä kaikki osa-alueet ja aiheet vaikuttaa niin kuin siihen nautintoon ja miten sitten niin kuin niitä blokkeja ja esteitä pystyy purkamaan. Ja sitten ihan konkreettisesti tehdään kehon tasoista työtä, eli tehdään nautintoharjoituksia. Mutta omassa tilassa sitten voi jakaa, eli siinä on se oman kodin turva, kaikki harjoitukset saa tehdä rauhassa omassa tilassa, ja sitten on, mutta kuitenkin mahdollisuus tulla sitten ryhmään jakamaan omasta kokemuksesta, niin se on kyllä aivan mieletöntä. Kyllä. Jep. Hei, jos sua kutsuu tämä valmennus, niin tsekkailepa tuosta lisätietoja tuossa alla. Laitetaan meidän sivuille ja siellä on myös aiempien valmennuksien osallistujilta sitten kokemusta. Mutta että me Hanna-Leenan kanssa jatketaan, ollaan sitoutuneita tähän aiheeseen ja tosiaan se on niinku se, vielä painotan sitä kokonaisvaltaisuutta tämän aiheen ympäriltä, että me tarvitaan sitä niin kuin tämän aiheen syvempää niin kuin sisäistämistä ja ymmärtämistä ja mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen, miksi mä tunnen näin ja mitä mun kehossa tapahtuu ja miksi tämä nautinto on tällaista ja miksi se on vaikeaa tai miten tavallaan saadaan niitä erilaisia lukkoja sieltä niin kuin avattua yhdessä. Ja sitten muistaa myös se, että tämä on oikeasti niin kuin myös tämä matka myös nautinnollista ja tässä on juhlaa ja tässä on iloa paljon. Mä oon nyt viime aikoina jotenkin tuolla niin kuin ryhmässäkin, ryhmävalmennuksessa ja muidenkin ihmisten kanssa tullut se jotenkin, että helposti voi mennä jotenkin liian niin kuin vakavaksi näiden aiheiden kanssa, kun on niin syvää työtä koko ajan, mutta siis se just, että me muistetaan sitä niin kuin iloa tuoda myös siihen prosessiin ja juhlia niitä pieniäkin onnistumisen kokemuksia ja muita, mitä tämä matka nostaa. Mutta monesti meidän tarvii myös mennä tarpeeksi syvälle, että se aito ilo pääsee sieltä niin kuin aktivoitumaan. Mutta se, että meillä on peilejä toisista naisista ja sitä kautta niin kuin tulee sitä niin kuin monipuolisuutta siinä, että mitä se feminiini niin kuin tarkoittaa ja miltä se näyttää. Että jos meidän lähipiirissä ei ole just sitä voimaantumista niin kuin näköpiirissä tai ei ole hirveästi sellaisia esimerkkejä vaikka, niin sitten me voidaan yhdessä niin kuin näyttää niitä toisillemme, että joku pystyy olemaan vaikka sinut häpeän kanssa tai silleen, että ei ole blokkia siinä, niin sitten se avaa toisessa jotain ja jollain toisella taas on joku toinen vahvuus. Et sen takia me tarvitaan siinä toisiamme. Okei, mutta hei, me jatketaan sitten näiden aiheiden parista tai seuraavalla videolla varmaan vähän eri kulmaa. Niin jos sä tykkäät näistä meidän keskusteluista, niin kommentoi please jotain, se auttaa tosi paljon ja seuraa tätä kanavaa ja laita ihmeessä jakoon sellaiselle, jonka uskot hyötyvän näistä meidän keskusteluista ja kerro ihmeessä sun kokemus rakkausaddiktiosta ja jos herää mitä vaan ajatuksia, niin
mielellämme kuullaan niitä. Wow, mutta kiitos omasta puolestani ja kiitos Joo, Hanna-Leenalle. Ja, kiitos paljon, oli ihana keskustella. jep, ja palataan kaikkeen ja oikein ihanaa päivää sulle. Moi moi! Moikka!